Rupeetaan harjoitella yhden. Mä ensin laitan tuon valvonnan yhden mä pistin hirvitaulun sitten, että mä näkee mitkä ne menee. Niin, siihen sitten se äijä vetää sen mukaan. Ja sitten menee viime viikon maaningan jälkeen menettiin maanantaina ikinä tolopilla ammunut, niin se on ei kannata joku kerta täytyy miettiä, että kummalla on. Tänne vasemmalle. Ja sitten kun minä rupesin kyttäämään oikealta, niin kuin aina muutenkin. Ja sitten kun se lähti, mä huomasin, sitten se lähti ja meni äkkiä takaisin ja sitten niin vielä putosi. Ja siinä oli kyllä uurin varma, se itseäkin vielä.